niin kuin saatana kuule viisaasti tehty. Ja sekin selvisi siinä sitten, että se on se Kopernikus tehnyt sen. Se filosofi, se maailmankulun filosofi. Niin oli siitä joo. Niin, niin tuota, se ilmoitti auringon pimennykset, kuukaudet, kuun pimennykset, tähtitaivasta. Ja siellä oli helvetisti niitä rattaita kuule. Niitä on ollut melko viisaita jo silloin. Ne professorit sanoivat, että nyt menee kuule tämä osa historiaa kokonaan uusiin puihin. Näin siinäkin monesti käy, että sehän on mennyt monesti täysin puihin tuo ihmiskunnan sukupuu, että aina löytyy uusia, ettei se näin ollutkaan. Ja sitten tuota Kopernikus, eli se, että ei se ollut Kopernikus kuin Arkimedes. Niin, niin se sotapäällikkö, joka valtasi sen kaupungin, niin se sanoi, että Arkimedestä ei tapeta sitten. Niin se Arkimedes oli hietikolla piirtelemässä sormella kuviota hiekkaa. Siihen tuli se sotilas ja kyseli sitä, se ei tullut puhumalle mitään, niin sitä rupesi niin vituttaa, että se tökkäsi miekalla ja henti pois. Joo. En toden oli siinä. Helvetti, minä vissiin toista tuntia katoa sitä. Dokumentti. Niin, kato, kun ne kuvasi saatana sitä laitetta. Siinä oli röntgensäätteitä, siinä oli vaikka helvetillä, että kun ne sai sen kuule tuota, niin selville, että mikä se on. Metallia. Oli. Messinkiä. Joo. Ainakin näytti. Se messinkihän ei suostu. Sitten kun ne rakenti sen uudelleen, kato siltihän niillä niin oli, kato, kun ne rakenti sen uudelleen semmoiseksi kun se oli jo ensin rakennettu. Mm. Niin siinähän olikin sitten, kun että saa niitä hampaita tarpeeksi paljon niihin rattaisiin saada. Ja niin tuli mahdotonta rattaita. Oli isoja pikkurattaita. Ja joo, se on niitä sen tapaisia näytetty ennenkin, mutta tuo on varmaan aika uusi dokumentti. Joo, en ole ennen nähnyt. On niitä löytynyt sen tapaisia ennen. On se miisas ukko ollut saatana se. Arkimedes kuuleppakos, että millä vitulla se laski niitä hommia kuule, että ne rattaat ja perustella, että se ennakkoon kuule, kato tuota, osas arvata tuota, ja se niillä teitti kuule kauheasti kuule ongelmaa, katoppa kun kuu kiertää aurinkoa, tämmönen ellipsimuotoinen kato on se, se rata, niin se päissä menee kovempaa tällä keskellä hitaampaa se kuu. Niin että miten se ukko osasi laskia silloin, kuule, että osasi laittaa ne rattaat, sitä ne pohti kuule siinä kauan. Että millä se sai sen tassaamaan sen jutun. Vaikeita hommia. Joo, siinä oli niitä, laski niitä hampaita. Että tuota, se on pitänyt olla melkoinen ukko, että se pystyy sitä mettästä semmoisen keksi. Vai jos se on kuule niin ollut, että ne alakukantaiset patriarkit, ne ukot, niin saivat Jumalalta enämpi oppia kuule silloin syntyessään kuin meikäläiset näiden sukupolvien takaa.
taikka mikä sen meille sitä älyä antaa. Onko ne Jumala vai mikä se on. Mutta siihen se tuokin dokumentti perustuu, että joltakin on saanut vähän tarpeeksi sitä hyrkkää tuonne päähän, että osaa laskea sillä lailla. Vaikea sanoa.